Okei, nyt alkaa ensimmäinen kunnon työpäivä. Kiovassa on maanantai ja ajattelin tehdä pitkästä aikaa maideita. Olen herännyt jo tuolla ennen 9, tehnyt käsiksiä, commentator briefing alkaa 1 ja me lähdetään nyt kohti areenaa sitä varten. 4 on ekat harkat, jolloin mäkin harkkaan. Lähdetään kohti areenaa. Mä oon jo vähän myöhässä. Tässä selostajan hommassa on ihan törkeen mukavaa, että mun ei tarvi pukeutua. Kukaan ei näe mua, ihan sama miltä mä näytän. Hei, tossuilla mennään. Täällä istuu mun juontajakollega Juhan. Hän on tosi kokenut. Nää on mitä sun viidennet, kuudennet, seitsemännet. Seitsemän, joo. Okei, no mikä sun ensikokemus on? Miten nämä viisut tähän mennessä on poikennut semmoista normista? Onks kaikki hyvin? On, joo. Okei. Mutta nyt kun mennään areenalle katsomaan, niin nythän alkaa työt siellä. Niin saa nähdä, minkälaiset siellä on. Mutta täällä kaupungilla ainakin kaikki toimii tosi hyvin. Millä se mennään sinne? Kai me mennään metrolla. jos se kulkee. Euroviisumetro. Ketä siellä asuu? Kaikki, joka hoitaa tekniikkaa. Onko Euroviisujen tekniikkaa asumassa laivassa? Joo, 2 kuukautta. Ei oo totta. Siellä on varmaan bileet sunnuntaina. Seinät ei kuulemma ole yhtään äänieristetty, se on vaan sit niinku se metalli. Ai joo. Ja siinä saa ilmeisesti yöseuraa, jos haluaa. Täällä on tosi paljon univormumiehiä. Ja taas tuli bussillinen lisää poliiseja. Turvatoimet on aika tiukat ja niin pitää ollakin. Me tultiin tänne ajoissa, koska pitää vähän varata tähän aikaa. Ja eilen bileissä ei mennyt kovin kauan. Okei. Tältä näyttää Commentators Lounge ja täällä me valmistaudutaan sitten illan juontoihin. Täällä soitetaan vaan appaa. Miksi täällä soitetaan vaan appaa? Miksei? No, miksei? Aina toimii. Täältä näyttää lehdistökeskus. Ja meitä opastaan parhaillaan meidän koppeihin, mihin mennään nyt ekaa kertaa. Se on aina vähän jännittävää. Meitä on pelotettu portailla. Hauska nähdä ne. Meidän oppaammekaan ei löydä meidän kopperoita, sillä ne on rakennettu tänne halliin jotenkin telineiden päälle. Mun koppi löytyy, mä oon täältä ekaa kertaa ja kattokaa miten hyvä näköala mulla on lavalle. Tää on ihan paras, tää on parempi kuin Tukholmassa. Eli mun koppero sijaitsee niinku stage rightilla. Eli jos esiintyjä on tuolla lavalla, niin hänen oikea kätensä puolella on mun kopperoinen. Ja tää on aivan mahtava. Okei, meillä on tosi hyvät paikat, mikä on aivan mahtavaa. Ja sä heti pongasit, että Graham Norton istuu 10 metriä tonne päin ja oli jo huonommat paikat kuin meillä. Paljon. Mä voin päästää Graeamin kattoo mun koppiin. Ai että, sä oot aina niin kiltti. Yes. Artistithan on täällä harjoitellut jo reilun viikon päivät, mutta nyt on se eka kerta, kun näitä eri esityksiä laitetaan yhteen ja tehdään läpimeno. Tosin tässä pysähdyksiä varmasti tulee ja tänään illalla on sitten vasta vuorossa varsinainen kenraali. Ja siinä kenraalissa myös tuomaristo äänestää, eli se on tosi tärkeä. Ja siihen mennessä tämä kaikki pitäisi saada kuosiin. Täällä on tosi paljon ruotsalaisia töissä. Ihan samat tyypit lavalla täällä, studareina ja ohjaajina, tuottajina, jotka mä muistan Globenista vuoden takaa. Eli tavallaan kiva, tuotanto on varmoissa käsissä ja ruotsalaiset vaan on parhaita viisutuottajia, että kone pyörähtää täälläkin käyntiin. Eka harkka on nyt päättynyt, mutta täällä testataan vielä pyroja. Ja tää tietysti on siinä mielessä komeeta, että näitä pyroja testailee tuolla Markku Aalto tiimeineen. Hänellä on siis firman nimeltä Pyroman, joka on nyt mukana jo muistaakseni 8. kertaa tekemässä Euroviisujen tulitehosteita ja sumua ja
tuulikonetta tietysti, kaikkea tällaista erikoisjuttua. Ja kaikki oikeastaan alkoi Lordin voitosta 2006, johon Markku oli tekemässä näitä tehosteita. Ja sitten häntä on kutsuttu tiimeineen tänne aina takas ympäri Eurooppaa suhauttelemaan. Kello on nyt vähän ennen 8. Ekat harkat päätty. Mun pitää olla back tossa 9:30 ja 10:00 alkaa harkat. Tässä välissä ehtii ihminen syödä ja käydä vessassa. Ihana saada raikasta ilmaa. Kun on vaan sisällä tuolla, niin jotenkin... En mä tiedä. Aika vaan kuluu eikä taju mistään mitään niin kuin oikeasti. Täällä on niin kuin satanut vettä. Tää on se alue, missä kaikki delegaatiot on. Esiintyjät hengaa silloin, kun ne on tauoilla. Täällä on kaikkien pukuhuoneet. Täällä taas on maskit ja ehkä noin 260 000 maskeeraajaa ja tuperaajaa. Mut missä on ruoka? Tässä pidetään lehdistötilaisuudet. Mutta täälläkään ei ole ruokaa. Tää some ja netti on niinku räjäyttänyt Euroviisut. Tästä on tullut isompi juttu kuin koskaan. Tää on, en mä tiedä, live toimii. Oho, kato kuka tuolla on. Puus. Mulla on jo niin monta selfieä ton Monsin kanssa, en mä enää edes jaksa. Noni. Ruoka on tärkeämpää. Täällä aulassa on akvaario, jossa asuu yksi kala. Olen suuri akvaarioharrastaja, niin pakkohan tämä on taltioida. Hänellä on kyllä ainakin riittävästi tilaa. Sain ruokaa, pääsin vessaan, löpöilin hetken ja nyt on taas täällä kopissa. Nyt on tosi tärkeät harjoitukset, koska tuomaristo ympäri Eurooppaa kattoo nää ja Norma Johnin on pakko pärjätä hyvin, koska kyllähän tää on biisi, jonka pitää kerätä ääniä ennen kaikkea raadeilta, näin mä arvioisin. Ja mäkin harkkaan. Tää tehdään ihan niin kuin oikea lähetys, joka siis tulevasta huomenna. Täytyy kyllä myöntää, että väsyttää. Kello on kumminkin jo, en mä tiedä, 9:30. Mä oon ollut täällä yli kellon ympäri. Huomenna varmaan pitää nukkua vähän pidempään, tulla areenalle myöhemmin, koska mähän on muuten ihan tööt. Ja huomenna on kumminkin suora lähetys, mikä pitää mennä hyvin. Harjoituksessa Suomi ei päässyt finaaliin. Kauheeta. Mut siinähän vaan harjoiteltiin, ne on ne oikeat maat. Nyt nukkumaan. Huomenna on vielä isompi päivä. Kiitos kun katsoit. Tilaa mun kanava. Kommentoi alle. Hyvää yötä. Muista rakastaa itseäsi. Pus, moi.